Se on ollut iso osa meidän elämää ja ollaan kiitollisia ja tyytyväisiä siitä, että on saatu vielä meidän sukuyhtiö eteenpäin. Niin kyllä tämä kauppias on semmoinen elävän tapa tavallaan niin kuin ollut, että itse en ole yrittäjäperheestä, mutta tässä kasvanut ja töitä on tehty hyvällä mielellä. Lähdetään 30-luvulta tulemaan tähän päivään, ehkä se on parempi niin päin edetä. Vuonna 1934 Anni ja Johannes Korhonen perusti tähän Sotkamo-kaupan liikeyrityksen. Ja siinä kaupassa, kun toisessa päässä rakennusta oli ruokakauppa kautta sekatavarakauppa, toisessa päässä oli leipomo ja yrittäjäpariskunta asui sitten kaupan yläkerrassa. Siitä on taivaalla lähtenyt liikenteeseen. Sitten 1951 leipomolle valmistui oma rakennus näihin nykyisille sijoille, missä nytkin ollaan edelleen. 58 vuonna yritykseen hankittiin ensimmäinen myymäläauto. Se oli merkittävä palvelumuoto haja-asutusalueen asiakkaille ja ihmisille. Meidän tuolla historian aikana enimmillään myymäläautoja oli 3 kappaletta. 61 vuonna valmistui uusi liiketalo ja asuinrakennus, joka on nytkin edelleen tuossa meillä käytössä. Tämä meidän yrityksen tämä 3-kerroksinen osa. 64 vuonna sitten oli semmoinen merkittävä muutos ja investointi, että yritys osti Munkkiniemestä tontin, johon rakennettiin sitten aikanaan leipomo. 69 vuonna tapahtui myöskin sukupolvenvaihdos. Johannes ja Anni Korhonen luovutti liiketoiminnan 2 pojalleen, Kalevi ja Seppo Korhoselle. Ja liikkeen nimeksi tuli siinä vaiheessa Suurvalinto J. Korhonen. 73 vuonna oli sitten vuorossa laajentaa myymälärakennusta. Vuonna 1983 silloin tehtiin taas semmoinen reilu 300 neliötä lisää tilaa. Tässä huomaa, että kun meidän talon historiassa on tämä leipomo ja vähittäiskauppatoiminta molemmat kulkenut rinta rinnan, niin aina on niin kuin sitä toiminnan osaa laajennettu, minkä on ollut tarve ja minkä on ollut värkeissä varaa. Sitten tehtiin hyvin iso ja merkittävä toimenpide meidän yrityksessä. 96-97 vuodenvaihteessa eriytettiin meidän yrityksestä leipomotoiminta ja ruokakauppatoiminta. Sen aikaisesta Johanneksen pojista tuli 2 yhtiöä. Tuli leipomo Johanneksen pojat, jota sitten tämä Seppo Korhosen perhe lähti viemään eteenpäin. Ja sitten tähän ruokakauppapuoleen siitä tuli Johanneksen kulma, jota sitten tämä Kaliverra eli Korhosen lapset ja me jäätiin viemään eteenpäin. Se oli hyvin merkittävä muutos. Helpotti kummankin yhtiön toimintaa. Aika muuttuu ja meidänkin piti muuttua sitten sen mukana. Sitten harmittavasti 98 pääsiäisenä tuli iso onnettomuus. Leipomo Hirvenniemellä palo. Kuuma tuhka tarttui seiniin ja leipomo paloi ihan ankivin jalkaa myöten. 98 tehtiin tämä viimeisin laajennus tähän taloon. Siis silloin tuli vähän yli 1000 neliötä lisää tilaa meille. Siinä oli selkeä muutos siitä, että tämä puhta ei-syötävästä taloustavarasta, tekstiilistä, vaatteesta, ne jäi selkeästi vähemmälle ja ruvettiin keskittymään ruoan myyntiin. 1985 Vuokattiin aukaistiin K-Marketti. Siihen aikaan matkailukin oli kaiken kaikkiaan Vuokatissa ottamassa merkittäviä laajenemisaskeleita. Silloin 1985, kun se ruokakauppa siellä Vuokattiin aukaistiin, niin siinä oli mukana säästöpankkia ja mitähän kaikkea siinä liiketalossa olikaan. Ehkä tänä päivänä monelle nuoremmallekin ihmiselle on tuttu paikka, se meidän entinen kauppa, se on tämä nykyinen Laavupaari. Vuonna 2013 sotkamolaisen liikekumppanin Sotkamon rakennuksia ja Petri Piiraisen kanssa investointiin Vuokattiin. Nähtiin, että Vuokatti kehittyy edelleen ja sitä pitää edelleen kehittää ja mekin haluttiin olla mukana edelleen sen Vuokatin kehittymisessä ja kehittämisessä. Ilman matkailijoita täällä Vuokatissa ei riittäisi ympärivuotisesti asiakkaita näin isolle kaupalle. Matkailijoiden ansiosta me pystytään paikalliselle tarjoamaan isompaa valikoimaa ja isoa kauppaa ympäri vuoden. Harvoja Kainuun alueita ollaan Vuokatissa ja Sotkamossa, missä ei kärsitä pahasta muuttotappiosta ja
Sillä tavalla on valoisat näkymät tässä ympäristössä. Sitten se, että tämä on todellakin sukuyritys ja että meitä on edelleen tässä sukua useampi henkilö. Tässä semmoinen tiimi, joka on jo aika tiiviisti monta vuotta tehnyt yhdessä töitä, niin jatkaa sitten jatkossakin, vaikka kauppiaan rooli sitten siirtyy Hannulta Teemulle. Mutta kaiken paikalla ei voi olla hetkeäkään. Nytkin lähivuosina molempiin supermarketteihin sekä Sotkamo että Vuokattiin niin on tulossa mittavat investoinnit. Kylmälaitejärjestelmät uusitaan. Silloinkin itse asiassa, kun tuo 98 tämä iso laajennus tehtiin, niin silloinkin oli semmoisia epäilijöitä, että olet sä hullu. Mutta ehkä tässä jonkinnäköistä hulluutta tarvitaan. Aina on uskottu omaan tekemiseen ja hyvin muistan tuo 98 laajennuksen, kun myöskin silloin henkilökunnan kanssa mietittiin, että mitä me tehdään, koska tarve oli jotakin tehdä, että me pystytään kehityksen kelkassa mukana. Ja onneksi kun meidän henkilökunta on aina uskonut, että me onnistuttaan siinä ja niissä on onnistuttu. Mutta töitä se vaatii. Hyvä porukka on aina tekemässä töitä ja vienyt meidän kanssa tätä meidän yhtiöä eteenpäin. Kyllä työntekijät on, se on kaikki kaikessa. Ilman tätä meidän huippuporukkaa, mikä meillä tässä on, niin jölli ei olisi jölli ilman tämmöistä huipputiimiä. Pitkäaikaista henkilökuntaa on ollut, että pisimmät työsuhteethan on oli yli 40 vuotta työhistoriaa meidän talossa, ja tälläkin hetkellä on yli 30 vuotta, että ovat viihtyneet talossa. Niin. Se on kyllä hienoa, että ovat viihtyneet meillä ja on pystytty tarjoamaan heille työpaikkaa. Mun ensimmäinen työ oli 7-vuotiaana käydä kerran viikossa järjestämässä Sotkamon K-kaupan leluosasto. Ja siitähän se on sitten lähtenyt. Velipojan Ville-Vekon kanssa oltiin penskana. En muista minkä ikäisiä oltiin, mutta kaikkea tehtiin mitä isäkin teki niin siinä kaverina ja euron tuntipalkalla painettiin menemään. Sitten isä maksoi aina kotiin tullessa sen euron pari, sai vähän karkkirahaa, mutta se oli kova juttu sitten kun parin vuoden päästä tuntipalkka nousi 2 euroon. Se oli sitten jo isoja rahoja, päästiin VV:n kanssa tienaamaan, niin siinä varmaan ensimmäiset muistot tästä kauppahommasta. Sunnuntaisin, kun ei ollut silloin kauppa auki ja meillä tuli vanhemmat aina tekemään töitä myös sunnuntainakin tänne ja minä tulin silloin mukaan tänne ja aika monesti ajelin polkupyörällä täällä kaupassa, kun ei ketään asiakkaita ollut, niin se on ainakin semmoinen, joka hämärästi muistaa ekoja muistoja, mitä sillä on. Tärkeää on pitää palvelut täällä Sotkamossa, saada turisteja Vuokattiin ja sitä kautta sitten myös meillä pitää olla semmoista palvelut täällä, jota turisti haluaa käyttää. Onhan se kyllä jopa historiallinen paikka tässä Sotkamon keskustassa, että jos 90 vuotta siinä on kauppa ollut, niin aika moni sukupolvi siinä on asioinut ja tietää paikan. Tämä historiaosuus oli paljon helpompi vie eteenpäin, mitä tämä tulevaisuuden suunnitelma. Mutta eiköhän me tulevinakin vuosina syödä jotakin. Kaupan alakin, niin kuin moni muukin ala, kehittyy valtavan kovaa vauhtia. Ennen tilattiin tavaraa paljon puhelimella tai jotakin tilauskirjaa täytettiin ja se lähetettiin menemään postissa jonnekin. Nykyisin automaatio hoitaa hyvin paljon tavaratilauksia. Meidän henkilökunnan pitää olla vain tuntosarvet hereillä siinä, että mikä on se trendi, mihinkä nyt ollaan menossa. Näin asioiden kanssa tässä päivittäin tehdään töitä. Kyllä lähdetään siitä, että kauppa säilyy täällä seuraaviakin vuosikymmeniä. Ollaan kiitollisia ja tyytyväisiä siitä, että on saatu vie meidän sukuyhtiö eteenpäin. Tehty oma osuutumme siihen meidän henkilökunnan kanssa. Ja onpa varmaankin tulevien sukupolvien ja tulevien kauppiaiden niin ihan kohtuullisen hyvä lähteä tässä jatkamaan.